Aikaisemmin kun sanottiin, että auto oli turboahdettu, ajateltiin heti, että auto oli nopea ja siinä oli enemmän tehoa. Mutta miten laite pystyy lisäämään moottorin tehoa? Tänään näytän sinulle, mikä turboahdin on ja miten se toimii. Hei insinöörien äidit! Tänään sukellomme komponenttiin, joka on monille ajoneuvoille suorituskyvyn ja tehokkuuden synonyymi. Turboahdin. Oletko koskaan miettinyt, miten se pienempi auto voi olla niin vaikuttavan herkkä ja tehokas? Tai miten jotkut moottorit pystyvät tuottamaan paljon tehoa olematta valtavan kokoisia? Vastaus löytyy usein konepellin alta, missä se työskentelee hiljaisesti. Tai ei niin hiljaisesti. Muuttaakseen pakokaasuja. Aloitetaan suoraan. Mikä on turbo? Ytimeltään turbo, eli turboahdin, on mekaaninen laite, jonka tehtävä on hyvin selkeä. Pakottaa enemmän ilmaa moottoriin. Ajattele autosi moottoria kuin urheilijaa. Mitä enemmän happea se saa hengittää, sitä enemmän energiaa se voi tuottaa, eikö niin? Moottorin kanssa on sama juttu. Enemmän ilmaa tarkoittaa enemmän happea saatavilla. Se mahdollistaa enemmän polttoaineen polttamista, ja mitä enemmän polttoainetta palaa, sitä enemmän tehoa saadaan. Mutta miten turbo onnistuu tässä tempussa, eli työntämään enemmän ilmaa sylintereihin kuin mitä moottori pystyy imemään luonnollisesti? Turbon nerokkuus piilee siinä, että se hyödyntää jotakin, mikä muuten menisi täysin hukkaan. Pakokaasut. Kyllä, ne kuumat ja paineistetut kaasut, jotka tulevat ulos moottorista. Após a combustão, Jotka normaalisti menisivät hukkaan pakoputken kautta. Turbo ottaa nämä kaasut talteen ja laittaa ne töihin. Kuvittele, että sinulla on puutarhaletku. Ja sen sijaan, että antaisit veden virrata vapaasti, ohjaat sen pyörittämään pientä vesipyörää. Se on yksinkertainen vertaus, mutta se havainnollistaa periaatteen hyvin. Pakokaasut, joilla on sekä liike- että lämpöenergiaa, ohjataan turbon osaan, jota kutsutaan turbiiniksi. Turbiini on kuin pieni potkuri tai leikkituulimylly, joka on suunniteltu pyörimään erittäin suurilla nopeuksilla, kun pakokaasut osuvat siihen. Ja kun sanon erittäin suurista nopeuksista, puhumme sadoista tuhansista kierroksista minuutissa. Se on todella vaikuttavaa. Mutta mikä on yhteys tämän pyörivän turbiinin ja moottorin tarvitseman lisäilman välillä? Tässä kohtaa suunnittelun nerokkuus astuu esiin. Turbiini on yhdistetty akselilla. Tämä sama akseli on yhdistetty myös toiseen komponenttiin, jota kutsumme kompressoriksi. Ajattele tätä akselia kuin siltaa, joka yhdistää turbon kaksi osaa. Ja siksi kutsumme sitä turboahtimeksi. Kun pakokaasut saavat turbiinin pyörimään, akseli pyörii mukana ja näin myös kompressori alkaa pyöriä. Kompressori puolestaan on eräänlainen tuuletin tai ilmapumppu, mutta paljon tehokkaampi. Se sijaitsee moottorin ilmanottoaukossa. Jo ennen kuin ilma pääsee sylintereihin, se imee ympäröivää ilmaa ja puristaa sitä. Se on kuin käyttäisi polkupyörän renkaan pumppua, mutta paljon suuremmassa mittakaavassa ja paljon nopeammin. Ilma, joka aiemmin oli normaalissa ilmanpaineessa, puristetaan nyt ja pakotetaan moottoriin. Mutta miksi ilman puristaminen on niin tärkeää? Muistatko meidän vertauksemme urheilijasta, joka tarvitsee enemmän happea? Kun kompressori pakottaa ilman moottoriin, se itse asiassa pakkaa enemmän happimolekyyliä pienempään tilavuuteen. Se on kuin moottori ei imisi sisäänsä tavallista määrää ilmaa, vaan saisi erittäin happipitoista ilmaa. Kun jokaisessa palotapahtumassa on enemmän happea saatavilla, moottori voi polttaa polttoainetta täydellisemmin ja tehokkaammin. Ja tulos? Se tarkoittaa lisääntynyttä tehoa ja moottorin vääntöä. Tarvetta kasvattaa sen fyysistä kokoa eli iskutilavuutta. Ja tässä kohtaa mukaan astuu ratkaiseva yksityiskohta tehokkuuden kannalta. Välijäähdytin. Oletko huomannut, että kun puristat jotakin, se yleensä lämpenee? Ajattele vaikka pyörän pumppua. Kun käytät pumppua, sen runko lämpenee. Sama tapahtuu ilmalle, kun kompressori puristaa sitä. Lämmin ilma on harvempaa, eli siinä on vähemmän happimolekyylejä tilavuutta kohden. Maksimoidaksemme moottoriin saapuvan hapen määrän, meidän täytyy saada tämä puristettu ilma mahdollisimman kylmäksi. Ja tässä kohtaa välijäähdytin astuu kuvaan.
Se on käytännössä ilmajäähdytin, joka viilentää kompressorista tulevan kuuman ja paineistetun ilman ennen kuin se saapuu moottoriin. Jäädyttämällä ilmaa välijäädytin lisää sen tiheyttä, varmistaen, että moottori saa mahdollisimman paljon happea, jotta palaminen olisi vielä tehokkaampaa. mais potente e eficiente. Então, Yhteenvetona tämä kierto toimii näin. Pakokaasut, jotka muuten menisivät hukkaan, pyörittävät turbiinia. Turbiini puolestaan on akselilla yhdistetty kompressoriin, joka alkaa pyöriä. Kompressori imee ja puristaa ympäröivää ilmaa. Tämä puristettu ja kuuma ilma kulkee välijäähdyttimen läpi jäähtyäkseen. Ja lopulta kylmä ja tiheä ilma ohjataan moottorin sylintereihin, missä se sekoittuu polttoaineen kanssa voimakkaampaa räjähdystä varten, tuottaen enemmän happea. Se on jatkuva ja nerokas energian talteenottosykli. Mutta entä se aivastuksen kaltainen ääni, jonka kuulemme? Onko se turbon ääni? Itse asiassa ei ole. Se aivastuksen kaltainen ääni, jonka kuulemme, on se, mitä kutsumme ohitusventtiiliksi, eli blow-off-venttiiliksi. Kuvittele, että olet puristamassa ilmaa ja lähettämässä sitä moottorille. Mutta kun nostat jalan kaasulta tai vaihdat vaihdetta, moottorin ilmanotto sulkeutuu, mutta kompressori jatkaa silti ilman puristamista. Mutta nyt sillä ei ole enää minne mennä. Jotta tämä paine ei kasvaisi eksponentiaalisesti, tämä venttiili toimii avaamalla ja vapauttamalla puristetun ilman. Se ääni tai sihahdus, jonka kuulemme, on käytännössä ilman nopean vapautumisen ääni venttiilin kautta. Mutta tässä on yksi ero. Ovitusventtiili toimii ilmanottoaukossa. Meillä on kuitenkin toinen venttiili, joka säätelee pakokaasuja, ja sitä kutsutaan nimellä wastegate. Periaatteessa se säätelee pakokaasujen painetta toimien ohitusventtiilinä, kun turbiinissa on liikaa painetta. Tällä tavalla se säätelee turbiinin nopeutta ja siten myös kompressorin tuottamaa painetta, estäen sekä turbiinin että itse moottorin rikkoutumisen. Nyt saatatkin miettiä, onko olemassa jokin muu tapa pakottaa ilmaa moottoriin? Kyllä, on olemassa. Ja sitä kutsutaan nimellä supercharger, eli mekaaninen ahdin. Tärkein ero turbon ja mekaanisen ahtimen välillä on siinä, miten ne toimivat. Siinä missä turbo käyttää pakokaasujen energiaa, mekaaninen ahdin saa käyttövoimansa suoraan moottorista, yleensä kampiakseliin liitetyllä hihnalla. Tämä tarkoittaa, että mekaaninen ahdin vie hieman moottorin omaa tehoa toimijakseen, kun taas turbo hyödyntää energiaa, joka muuten menisi hukkaan. Siksi turbo saa usein kehuja energiatehokkuudestaan, koska se muuttaa hukkaan menevän energian suorituskyvyn parannukseksi. Ja kun puhutaan tehokkuudesta, on tärkeää oikaista eräs yleinen harhaluulo. Monet yhdistävät turbon vain urheiluautoihin ja tehokkaisiin autoihin, jotka kuluttavat paljon polttoainetta. Kuitenkin nykyaikaiset turboahdetut moottorit voivat yllättävän olla polttoaineen kulutukseltaan tehokkaampia kuin vastaavat vapaasti hengittävät moottorit normaaleissa ajo-olosuhteissa. Tämä johtuu siitä, että turbo mahdollistaa valmistajien käyttää pienempiä moottoreita, joissa on vähemmän iskutilavuutta, tuottamaan saman tehon kuin suurempi vapaasti hengittävä moottori. Pienempi moottori kuluttaa vähemmän polttoainetta silloin, kun siltä ei vaadita suurta tehoa. Turbo aktivoituu, kun tarvitset sitä lisävoimaa, mutta arjessa se voi auttaa säästämään polttoainetta. Itse asiassa monet autonvalmistajat valitsevat nykyään turboahdinten käytön, jotta ne voivat lisätä tehoa kasvattamatta päästöjä. Se on teknologia, joka on todella tuonut aiemmin vain suurten moottorien tarjoaman suorituskyvyn useampien ulottuville. Turboahdin tekniikka on loistava esimerkki siitä, miten voimme optimoida resursseja ja muuttaa sivutuotteen arvokkaaksi energianlähteeksi. Joten seuraavan kerran, kun kuulet turboahdinta muistuttavan vihellyksen tai tunnet sen ylimääräisen työnnön autossa, tiedät, ettei se ole taikuutta, vaan älykästä tekniikkaa, joka hyödyntää jokaisen energian rippeen. Jos olet katsonut tänne asti ja pidit videosta, muista tilata kanava, jos et ole vielä tehnyt niin. Jätä tykkäys ja ota ilmoitukset käyttöön. Ja jos pidät sisällöstämme mielenkiintoisena, harkitse jäseneksi liittymistä auttaaksesi meitä jatkamaan sisällön tuottamista täällä alustalla ja saadaksesi maininnan videoissamme. Ja jos olet katsonut tänne asti, kutsun sinut tutustumaan suosittelemiimme kursseihin.
Joten osoita puhelimellasi tähän vieressä olevaan QR-koodiin tai klikkaa kuvauksessa olevaa linkkiä kursseistamme. Niistä löydät Excel-kursseja, kolmiulotteisen mallinnuksen ja AutoCADin kursseja, esiintymistaitoa ja monia muita. Ne ovat kursseja, jotka olemme valinneet täällä kanavalla ja joiden laadun voimme taata. Joten jos haluat edistää uraasi, kannattaa tutustua niihin. Ja jos haluat aloittaa oman verkkoläsnäolosi ja alkaa tuottaa sekä kuvata videoita sosiaaliseen mediaan, tästä QR-koodista löydät laitteet, joita käytämme omissa studioissamme. Entä sinä? Oletko koskaan nähnyt turboa toiminnassa aiemmin? Tiesitkö, miten se parantaa moottoreiden suorituskykyä? Onko sinulla auto, jossa on turbo? Kerro kommenteissa, haluan kuulla. Tässä vieressä on 2 mielenkiintoista videovaihtoehtoa, jotka sinun kannattaa katsoa laajentaaksesi tietämystäsi ja tyydyttääksesi uteliaisuuttasi. Ja jos haluat tukea meitä, jätä tykkäys, tilaa kanava, laita ilmoitukset päälle ja harkitse kanavan jäseneksi liittymistä. Siinä kaikki tekniikan ystävät, lämmin tervehdys ja nähdään seuraavassa videossa.